Nyt. Ykkönen. Kansallisen radiotutkimuksen mukaan mikä maamme kaupallisista radiokanavista oli viime vuoden kuunnelluin? Radio Nova vai Kiss? Radio Nova. Oikein, valitse numero. Kakkonen. Kenestä roolihahmostaan näyttelijä Darlene Sconley parhaiten muistetaan? Sally Spectra vai Stefanis Forrester? Sally Spectra. Oikein, valitse numero. Kolmonen. Kuinka monta vuotta TV-sarja Salatut elämät täytti tällä viikolla? 5 vuotta vai 8 vuotta? 8. Oikein, valitse numero. 4. Minkä yhtyeen vaihetta seurataan 8 Oscar-ehdokkuutta keränneen Dreamgirls-elokuvassa? Pointer Sisters vai Supremes? Supremes. Oikein, valitse numero. 5. Kuka on runsasta julkisuutta saanut ruotsalainen Christer Fuglesang? Avaruuslentäjä. Avaruuslentäjä. Oikein, valitse numero. 6. Millä radalla Kimi Räikkönen testasi tällä viikolla ensimmäisen kerran Ferraria? Mugellolla vai Vaielungalla? Mugellolla. Se on väärin. 7. Missä maassa järjestetään hiidon MM-kilpailut tänä vuonna? Itävallassa vai Japanissa? Japanissa. Oikein, valitse numero. 8. Mikä on Kosovan pääkaupunki? Pristina vai Maribor? Pristina. Pristina on oikein, valitse numero. 9. Ja aika on loppu. Aika loppuu juuri. Eli, Wilhelm, sä vastasit oikein 7 kysymykseen. Nyt sulla on 2 vaihtoehtoa. Sä voit pitää voittamassa 7 palkintoa, joita sä et siis tiedä. Tai pelata upporikasta tai rutiköyhää. Jos pelaat, me esitetään 1 kysymys, vastaat siihen oikein, kaikki 20 palkintoa on sun. Jos se menee väärin, sä et saa mitään. Sun ei kuitenkaan tarvitse tehdä vielä päätöstä, nimittäin nyt me näytään kotikatsojille, mitä kaikkea sä oot tähän mennessä voittanut. Me täällä ei tulla näkemään, mitä sä ehkä tulet voittamaan, mutta kotikatsomoissa varmasti riivitään jo jännityksestä tapetteja alas seiniltä. No niin, nyt alkaa olla totuuden hetki käsillä. Eli, pitäisikö Wilhelmin pelata vai ei? Mitä mieltä on studioyleisö? No niin, Wilhelm. Päätös on sun, mitä tehdään? Pelataan, totta kai. Hienoa! Ennen viimeistä kysymystä, Wilhelm, katsotaan, mitä sulla oli voitettuna. Kanarian matka, 4 veitsen-setti, kahvinkeitin, hyvää päivää. Ei ollut autoa, joten nyt 1 oikea vastaus. Auto ja 19 muuta palkintoa on sun. Väärä vastaus. Lähdet tyhjin käsin. Setti. Arvokas setti, ja muistutetaan vielä studioyleisölle, että viimeisen kysymyksen aikana ei saa pihahtaakaan, muuten joudutaan ottamaan uusi kysymys, eli aivan hiljaa. Ja Wilhelm, meidän pitää hyväksyä sun ensimmäinen vastaus, joten mieti huolella. Ootko valmis? Joo. Lore, ole hyvä. Viimeinen kysymys. Pyörätuolikelaus on kuulunut paralympialaisten lajeihin kisojen alusta lähtien. Missä ja milloin järjestettiin ensimmäiset viralliset paralympialaiset? Roomassa 1960 vai Tokiossa 1964? 60. Se on aivan oikein! Kiitos. Onnea, Wilhelm. Aika monen setti. Annetaan vielä kerran kunnon aplodit. Wilhelm Leettonen. Tämä viikon hurjastelut on nyt hurjasteltu, mutta ensi viikolla jatketaan